Kovasti uskotella, että maaseutu on autioitumassa. Sinä olet kuitenkin pykännyt tänne Haukivuorille aikamoisen kulttuurikeskuksen. Kerroppas vähän tarkemmin tästä, mitä kaikkea täältä löytyy. No täältä nyt löytyy tämä galleria ensin tämmöinen ja sitten näkötorni, joka nyt on, ei ole vielä käyttölupaa ja sitten on tuo teatteripaikka on tuossa ja sitten on vielä tällainen ympäripyörivä keinu tuossa sellaisena lisänä, että sellaista, no hyvin monipuolista toimintaa on tässä. Mistä olet saanut idean tällaiseen? Ei, no nämä on tällaisia, esimerkiksi tämä gallerian idea, tämä on kahden päivän idea. Huvikseni piirtelin yhtenä päivänä semmoista vähän poikkeavaa rakennelmaa ja sitten toisena päivänä veistin puuhun vienosmalli siitä. Ja se on tämän mallin mukainen ja kahden päivän idea, ei ole tarvinnut enempi suunnitella. En tiedä mistä tällainen päähän pätkähti. Isojen kokonaisuuksien lisäksi teet puusta myös taidetta. Miten sinusta tuli puutaiteilija? No se on myös sellainen sattumien suma, niin kuin tavallaan nämä, myös nämä rakennuksen mallit ja muut. Se lähti 89 liikkeelle siitä, että naapurimies houkutteli, taikka sanoi näin, että tee sielläkin talvella jotakin ja veistä vaikka tauluja. Kun tämähän on ollut taimitarha noin 30 vuotta ja taimitarhalla on talvi hyvin hiljaista ja kesällä on sitten niin kuin kiireempää. Ja, että se lähti näin pienestä kiinni ja sitten me otin sellainen ihan tavallisella puukolla ja veistin yhden taulun ja siitä kipinä lähti ja en tiedä sitä sitten, että jos tämä naapuri ei olisi näin sanonut, niin olisinko tänäkään päivänä tehnyt yhtään ja sitten, että siinäkin oli se kansakoulun on vaan käynyt ja siinä on 6 ja 7 oli piirustus ja käsityöt, milloinkaan ei sen parempaa, että siltä pohjalta on ja täällä on käynyt näitä taidekoulun opettajia kyselleet tätä minun koulutuspohjaa ja kaikkea ja ne on sen selostanut näin, että se on synnynnäinen lahja loppujen lopuksi, että se tuolla tavalla lähtee luonnistamaan. Kovasti on luontoaiheita noissa tauluissa. Mitä luonto sinulle merkitsee? No se luonto on, se on hirveän semmoinen kiinnostava ja kaikki luonnossa oleva ja kun liikun siellä, niin kaikki erilaiset puut ja tällaiset kyllä minä huomioon ja niin kuin tuo pihapiiriinkin, niin siinä on 130 erilaista puuta ja pensasta kokeilumielessä, miten ne menestyy. Ja sitten niitä on niin kuin vartettu ja jalostettu siinä. Ja luonto ja kaikki on lähellä sydäntä. Minkälaisia materiaaleja käytät? Mitä puulajeja? No siinä alussahan eihän mulla ollut minkäänlaista tietoa, mihin puuhun ja minkälaisia ne on niin kuin tällainen veistää. Niin ihan kokeilemalla. Ensimmäinen oli leppä ja sitten kokeilin haapaa, oli koivua, mutta se oli kovaa. Ja sitten joku sanoo, että apasi on hyvä, että kokeilepa sitä, mutta se on ulkolainen puulaji. Sitten sain lehmusta käsiin ja se on niin kuin minusta tällä hetkellä kaikkein paras. Ja mä estin puolta tuon sitä niin kuin veistopuuta. Se on hyvin valkoinen, niin kuin haapa on, ja pehmonen ja semmoinen sitkeä, että kaikki muotokuvat ennen kaikkea, niin mä teen niin kuin lehmukseen.